Hei! Hei! Tässä vieressäni on Juhani Koiviita. Ja minun vieressäni Reetta Salman. Tervetuloa seuraamaan dokumenttia Jyväskylän kesästä, joka professori Kari Uusikylän avauspuheenvuoron mukaisesti kertoo luovuudesta. Jyväskylähän pitää sisällään useita luovuuden aloja ja oppilaitoksia. Ja Jyväskylän kesä on Pohjoismaissa kaikista pisimpään yhtäjaksoisesti järjestetty kulttuurifestivaali. Täältä ovat saaneet kimmokkeen useat Suomessa myöhemmin järjestetyt festivaalit. Olemme tällä hetkellä täällä uudistuneessa satamassa ja taustalla avautuu näkymä tuonne Seminaarin mäelle, keskustaan ja Harjulle. Ja meistä vasemmalla tanssisali Lutakko sekä Jyväskylän MM-rallin keskuspaikka Jyväskylän paviljonki. Viemme sinut nykyisille ja entisille Jyväskylän kesän tapahtuman paikoille. Haastattelemme Jyväskylän kesän esiintyjiä, katsojia ja kaupunkilaisia ja kysymme heiltä mielipiteitä luovuudesta. Nyt ollaan Jyväskylän kävelykadulla ja ensimmäisenä haastattelemme avajaispuheen pitävää Helsingin yliopiston kasvatustieteen professoria Kari Uusikylää. Hän on tullut tunnetuksi luovuuden ja lahjakkuuden tutkijana ja hän on kirjoittanut myös aiheesta kirjan Isät meidän. Hän kertoo meille myös Jyväskylän kesän synnystä. Ja nyt lähdetään valmistautumaan avajaisiin. Kyllä. No ensiksi tämä Jyväskylän kesään hän loivat erittäin hienot miehet. Seppo Nummi, säveltäjä, oli yksi heistä ja se oli hyvin tämmöinen musiikkipainotteinen. Se alkoikin aluksi tämmöisenä musiikkitapahtumana. Sitten 70-luvulta lähtien niin se on ollut tämmöinen hieno monipuolinen kulttuuritapahtuma, jossa luovuus kukoistaa. Eihän nimittäin tämmöinen tapahtuma ole mahdollista, jossa on valtava määrä erilaisia taideesityksiä ilman sitä luovuutta. Ja mitä se luovuus sitten on? Se on hirveän tärkeää keskustella siitä, kun sitä luovuudesta puhutaan nyt jatkuvasti Suomessa, kuinka luovuuden kotkat nousevat taivaalle ja miten innovatiivisuus on hyvin tärkeää. Että haluammeko todella tämmöistä luovuutta ja innovatiivisuutta. Ja musta tämä on hyvin semmoinen tärkeä asia kohdata se kysymys, että missä saa luoda, kuka saa luoda, vai onko se luovuus jotenkin vaarallista? Pitääkö se kitkeä pois? Tuottaako se jotain semmoista hankaluutta? Ovatko luovat ihmiset hyvin hankalia vastaanväittäjiä? Heidät pitää nujertaa. Mutta siis luovuushan syntyy yksilöstä. Ja luova yksilö on rohkea ja riippumaton. Se on niin kuin kaikista tärkeintä. Koska luovuus on määritelmän mukaan vain sitä, että syntyy jotakin uutta, mitä ei ole olemassa. Lapsi tekee hiekkalinnan, joku säveltää sinfonian, joku kirjoittaa runon, joku tekee kodistaan uuden näköisiä ja niin poispäin. Sitä ei ole ollut, se on luotu. Ja silloin on tärkeää, että ihminen on tarpeeksi riippumaton, että hän uskaltaa lähteä tämmöiseen luovaan hommaan, koska se voi aina epäonnistua. Luovimmatkin nerot ovat tehneet arvokkaan ohella paljon ihan sutta ja toisarvoista ja epäonnistunutta. Ja sitten tässä on tämmöinen tärkeä ero siis siinä luovuudessa, joka liittyy erilaisiin lahjakkuuden alueisiin, musiikillisiin, matemaattisiin, taiteellisiin. Ne korkeimmat lahjakkuuden tason omaavat ihmiset ovat nimenomaan luovia lahjakkuuksia, jotka tekevät jotain aivan uutta, mitä ei ole olemassa, korkeatasoista. Mutta sitten on hyvin tärkeä tämä joka naisen ja joka miehen luovuus. Vaikka kaikki eivät ole rohkeita ja riippumattomia ja luovia, eikä heidän tarvitse ollakaan. Mutta olisi äärettömän tärkeää, että ihmiset löytäisivät sen oman luovuutensa lähteen. Että on se sitten ihan mikä tahansa kymmenistä eri aloista. Kun ihminen kiinnostuu jostain, haluaa tehdä omalla tavallaan sitä, osallistua harrastuspiireihin, niin se on todella mielenterveyden ja sisäisen eheyden kannalta hyvin tärkeää. Että tämmöisestä flow-termistä on tullut semmoinen muotisana. Kaikkialla puhutaan flowsta, luovasta flowsta, joka on syvä mielihyvän tila, niin se on kyllä ihan totta, että se flow on tärkeää, että kun ihminen löytää sen, että tämä on se mun ala, niin mä haluan tehdä käsilläni, mä haluan kirjoittaa pöytälaatikkoon, mä haluan ratkaista jotain ongelmia, niin silloin hän voi päästä tämmöiseen flow-tilaan, jossa siis aika kuluu ja kun itsestään ja kaikki tuntuu hirveän hyvältä. Ja sitten siinä on semmoinen suurempi merkitys vielä, että kun ihminen löytää sen oman flownsa, sen alueen, vaikkapa nyt sitten olisi toimittajan ammatissa, pääsee flowhun, niin
joka kerran kun ihminen tekee sitä omaa työtään, jos se on todella semmoista niin kuin työtä, missä joutuu keskittymään ja pistämään itseään siihen likoon, niin joka kerran niin hän luo niin kuin palasen omaa minuuttaan. Ja kun maailma on täynnä tämmöisiä asioita, jotka vetävät meitä tuonne ja tonne ja tonne, niin se on hyvin tärkeää, että ihminen tietää, kuka hän on. Ja se syntyy hyvin paljon sen tekemisen kautta, ammatin kautta ja niin poispäin. Ja silloin ei tarvitse myöskään parhaassa tapauksessa niin kuin jatkuvasti välittää sitä, mitä muut minusta sanovat, ja olenko mä tarpeeksi hyvä ja saanko mä nyt kunniaa ja mainetta. Itse se tekeminen, se flow ja se tietoisuus siitä, että mulla on oikeus olla semmoinen kuin mä olen, niin se on niin kuin äärettömän tärkeää. Ja se ei tietysti saa johtaa siihen, että minä olen itsekäs, minä, suuri luova. Tämmöistäkin on valitettavasti olemassa. Vaan olisi toivottavaa, että silloin ihminen myöskin ymmärtää sen, että kukaan ei ole yksin mikään, vaan ihminen voi antaa muille paljon itsestään, voi saada paljon muilta. Eli ei vain minä, vaan me. Ja sitten hienommassa muodossaan ja vaarallisemmassa muodossaan luovuus yhdistyy moraaliin. Eli moraalittomat luovat hullut voivat tuhota maailman itsekkyydessä ja tekevät sitä aika tavalla intensiivisesti. Mutta jos halutaan todellakin, että maailma jotenkin pelastuu, jos uskaltaa sanoa näin raflaavasti, on tauteja voitettavaksi hirveät määrät, on sotia, on nälänhätää, on kaikkea. Niin kun luovuuteen liittyy moraali ja yhteisöllisyys, niin se on se maailman toivo ja hienointa tässä luovuudessa. Ei vain minä, vaan me kaikki yhdessä. No nyt mä ainakin ymmärrän paljon paremmin, mistä luovuudessa oikeastaan on kyse. Hyvä. Jyväskylän kesän toiminnanjohtaja Tanja Rasia haastatellaan tämän dokumentin aikana useamman kerran. Palataan nyt hänen avajaistunnelmiin. No, tuntuu tosi hyvältä, koska vettä ei saada vaihteeksi kaatamalla. Se on aivan loistava juttu. Ja tällä hetkellä just ei puhelin soi, ei ole säätöä, jota on ollut tässä nyt aika monta viikkoa. Ja jännitysmomentteja sekä esiintyjien suhteen että sitten järjestelyjen suhteen. Kyllä on riittänyt, mutta tällä hetkellä tuntuu tosi hyvältä. Hieno avajaispuhe professori Kari Uusikylältä ja avajaisohjelma tässä kadulla on, niin kuin kuulette ja näette, niin on käynnistynyt juuri. Jokainen vuosi on aina aivan uniikki ja ainutlaatuinen mulle henkilökohtaisesti. Jokainen esiintyjä on uniikki ja ainutlaatuinen ja erinomaisen tärkeä henkilökohtaisesti. Mä en nosta yhtä ainutta esiintyjää sieltä enkä laita heitä järjestykseen, koska heille löytyy kaikille yleisö, kaikille löytyy paikka ja kaikille kaikki ovat niin lämpimästi kuin voi olla tervetulleita tähän Jyväskylän kesään esiintymään. Onpas täällä muuten todella kaunista. Niin on, Jyväskylä on saanut kyllä hienon kampusalueen. Hei, kerrotaan vielä, mitä se luovuus oikeastaan onkaan. Ootas, kun mun mielestä Wikipedia sanoi siitä näin, että luovuus on vapauteen ja älykkyyteen liittyvä kyky nähdä uusia asiayhteyksiä. Lisäksi se on kyky kehittää epätavallisia ideoita, käsitteitä, tekniikoita ja intuitiota. Se on myöskin ikään kuin tapa etääntyä tavanomaisista ajatusradoista. Hei, tuollahan on toi Fennikum, niin käydään sielläpä. Joo. Tässähän on seminaarium. Joo, ja tässä on myöskin yliopiston vanha juhlasali. Jyväskylähän on tunnettu monelta eri luovuuden alalta, kuten kirjallisuudesta, teatterista, musiikista ja arkkitehtuurista. Alvar Aalto ja Viivi Lönn ovat jättäneet oman kädenjälkensä Jyväskylän katukuvaan. Ei pidä myöskään unohtaa Jyväskylän yliopiston monia tiedekuntia ja Uuno Syknauksen luomaa Suomen ensimmäistä opettajaseminaaria. Kun materiaalia ei ollut, niin sitä piti luoda, ja luovuutta tarvittiin tietenkin, kun kehitettiin suomalainen mallikoulu sekä joulujuhla perinne, johon musiikinlehtorini Pekka Hannikainen sävelsi ja sanoitti piirileikkilaulun Joulupukki. Eikös mennä laulamaan joulupukkia? No, mennään. Tällä paikalla on muuten varmasti nautittu monenlaisista esityksistä. Joo, varmasti. Täällä on ollut musiikkia ja laulua ja puheita ja... Ja ehkä jopa syntysanat. Ollaan siirrytty Seminaarimäen kampusalueelle, jossa on tällä hetkellä pientä remonttia menossa.
Yliopiston juhlasalin pikku aukiolla on vuosikymmenten saatossa esitetty paljon luovia ideoita ja keskustelijat on heitelleet ilmoille erilaisia ajatuksia. Tuolla alapuolellamme on kampusalueen urheilukenttä, jossa on Jyväskylän kesän live-konserttipaikka Teltta. Ja nyt lähdetään haastattelemaan The Northern Governors -yhtyeen johtohahmoa ja trumpetistia J.K. Louhivuorta. Otetaan suunta Teltalle. Näyttää salaman, joo. Mutta hei, kun luovuus on suvussa, sisaruksissa, serkuissa ja pikkuserkuissa, niin heistähän voisi perustaa vaikka bändi. Tässä tilanteessa oli jyväskyläläinen säveltäjä ja trumpetisti Jorma Kalevi Louhivuori, kun hän alkoi suunnitella uutta jazz, soul, funk -yhtyettä. Soitellessaan sopiville muusikoille hän huomasi lopulta, että kaikki bändin jäsenet ovatkin sukulaisia ja näin sai alkunsa The Northern Governors. Miten tällainen on mahdollista ja miten luovuutta kannustetaan perheessä? Käydään ottamassa selvä. Niin, se voi nähdä, mä näen se itse silleen, että meillä on kaikilla tietynlainen tehtävä tällä planeetalla ja meillä on kaikilla lahja, joka meillä on tarkoitus jakaa tänne. Se on ehkä erityinen lahja ja mä koen, että meidän suvussa on ihmisiä, joilla on kaikilla se niin sanottu sama lahja jaettavaksi. Mutta samanaikaisesti silleen, se mikä sen on saanut aikaan, niin totta kai niin kuin erittäin rakastava ilmapiiri, luova ilmapiiri ja hyvin avoin ilmapiiri, jossa siis ihmiset saa toteuttaa ja tuetaan tosi paljon lapsia kehittämään. Mistä ikinä on innossaan, niin aina vaan tuetaan ja tuodaan se positiivinen näkökulma, koska se on se, mikä on mun omaa inspiraatioa ja työmoraalia kannattanut tosi paljon. Se, että kannustaa vaan. Vanhemmat kannustaa ja ei mitenkään painosta, että ei missään vaiheessa sanonut meille, että me halutaan tästä muusikoita, vaikka totta kai toivoisi sydämessä. Mutta sellainen tietty vapaus ja sitten totta kai siinä vaiheessa, kun harjoitellaan, niin jossain vaiheessa pitää vähän puskea, että ymmärrätkö, että jos sä haluat oppia jotain, niin sun pitää harjoitella sitä. No siis, ensimmäinen ehkä mikä tulee mieleen on ajatus, visio, inspiraatio tai päätös, mutta kaikki oikeastaan kiteytyy siihen ajatukseen. Ja sitten sen kautta, kun on saatu ajatus ja sitten pyydetty visioimaan, että mitä halutaan saada aikaiseksi, sitten useimmiten se rupeaa muuttuu sanoiksi ja sitten sanoista tekoihin. Se on se ehkä kaikista kriittisin vaihe sitten. Tämä nimenomainen bändi on saanut aikaan tuolla kaavalla, mutta mulla on monia bändejä, mihin mä sävellän kappaleita, mutta ne ei pistä ihmisiä fyysisesti tanssimaan. Ja sitten mä halusin jotenkin luoda bändin, missä sais sellaista, jossa ihmiset saataisiin tanssimaan, että saataisiin liikkeelle. Sitten mä tosiaan juttelin ton Funk Awards-tapahtuman johtajien kanssa siitä, että mulla on tällainen hieno bändi tulossa sellainen, mikä sopisi sinne, vaikka sitten ei tavallaan, se oli vielä kehitysasteella. Mä olin vaan päättänyt tehdä sen ja se tavallaan se pieni sellainen valkoinen valhe sai mut toimimaan ja tekemään, että nyt mun on pakko tehdä tää. Ja se oli tavallaan siellä, missä mä painostin itseäni, niin nyt toteuta se. Elä jää enää ajatusta ja sanoin, että tasolle vaan nyt toimit. Mutta niin kuin sanoin, niin se, että on visio ja sitten tietää minne haluaa, niin se on ainoa tapa oikeastaan päästä sinne. Että totta kai voi mennä aaltojen heittelehtimänä, mutta silloin voit aina mennä kariin. Että enemmän se päämäärä. Hei, olipa aivan mahtava keikka, mikä nähtiin äsken. Kyllä näkee, että Louhivuoren suvussa on paljon lahjakkuutta. Mutta mennään eteenpäin. Kirjailija Keijo Siekkinen, joka on kirjoittanut useita kirjoja, tietää varmasti kertoa meille luovuudesta. Joo, hän käyttää itsestään myös nimityksiä vanhempi kiihkoilija ja ihmettelijä. Mitä ihmettä? Mä haluan tietää kyllä lisää. Lähdetään perhepuistoa kohti siis. No ensinnäkin siis luovuus on aika pelottava sana sillä lailla, että kun se otetaan semmoiseen haltuun ja sille se on ikään kuin tämmöinen otetaan valtaan tämä luovuus ja sillä yritetään käsittää jotain. Ja kun nyt me ollaan perhepuistossa, niin siitä, että se luovuus syntyy osaamisesta, että lapsi oppii tekemään jotain. Ja se riemu ei tule siitä, että tehdään huonosti kuperkeikka, vaan se riemu tulee siitä, että osataan tehdä kuperkeikka ja sitten aletaan tehdä jotain muuta.
sen kuperkeikan päälle. Eli siihen kuorutetaan. Eli luovuus ei ole jotakin semmoista, joka tulee tuolta ja menee tuonne, vaan se lähtee siitä ympäristön ja itsensä hallitsemisesta ja havaitsemisesta. Eli se liittyy jo osaamiseen ja se luovuus ei ole mitään sellaista jotakin hömpönpömppöä. Että kun minä tuossa katselin kivimiestä, joka tekee kiveystä, niin se on riemullista katsoa, kun hän hallitsee sen materiaalin ja sen ympäristön. Se tietää mittasuhteet ja se ei ole mitä tahansa leikopeliä, vaan se on sen maailman hallitsemista ja riemua siitä, että osaa tehdä. Se voi olla missä vaan ja usein se onkin, että kyllä minä yllätyn näkemään sitä joskus aivan yllättävissä paikoissa. Ja nykyisellään yhä enemmän kun näin osun paikkaan, jossa minä saan nähdä käsillä tehtävää työtä, jonka tekijä hallitsee ja pääsee osallistumaan siihen tekemisen riemuun, olipa se mitä tahansa, niin se tuottaa minulle syvää nautintoa. Yes. Sä tulet tämmöistä suvusta, missä on paljon sanotaan luovalla alalla olevia ihmisiä, niin miten tämä näkyy teidän arkipäivässä, suvun arkipäivässä, tämä luovuus tai luovalla alalla oleminen? No viimeksi eilen mä tulin kotiin pitkästä aikaa ja soittelin pianoa ja Kalevi tuli sitten mun isoveli siihen jammailemaan mun kanssa. Se on aina sellaista, että kun vaan joku soiti jossain, niin jammaillaan ja sitten joku tulee siihen mukaan. Ja kyllä se on aika silleen luonnollista meille. Miten luovuus, miten sä koet sen, mitä se merkitsee sulle? Merkitsee ihan kaikkea. En pysty tehdä varmaan mitään, ellei olisi sitä luovaa hetkeä joka päivä melkein. Se on tosi vapauttavaa ja ihanaa. Mulle se on niin kuin elintärkeää. Ja puolisokin on nyt samalla lailla luovalla alalla ilmeisesti. Kyllä. Niin... Joo, kyllä. Luuletko, että se oli semmoinen tekijä myöskin, mikä niin kuin yhdistää ja on semmoinen tärkeä tekijä teillä? Niin kuin... Kyllä mä uskon. Yhtä lailla kuin vaikka on tärkeää, että vaikka puolison kanssa pystyy puhumaan asioista rehellisesti, niin se, että pystyy olemaan luovia yhdessä ja tekee jotain musiikkia esimerkiksi yhdessä, niin se on tosi tärkeää kyllä. Et siinä pitää luottaa toiseen aika paljon, että pystyy avautumaan ihan täysin siinä toisen edessä. Tässä äsken kysyttiin, että luovuus, pohjautuuko se geeniperimään vai onko se jotain semmoista, mikä tulee ympäristön vaikutuksesta? Minkälainen tuntuma sulla on tähän nyt tämän omankin perhetaustan myötä? Hyvä kysymys. Meistä on tehty kaikenlaisia geenitutkimuksia, jos olet oikeasti siis kirjallisesti verikokeita, että mitä teille on tapahtunut, kun te olette kaikki soitette kaikki. Mutta en mä tiedä, musta tuntuu, että se on molemmat. Että totta kai meillä on vaikuttanut ympäristö hirveästi. Että mulla isoveljet, isosiskot on aina soittanut, niin itse ollut siinä mukana ja seurannut sitä. Ja niillä taas sitten isä ja äiti ja isällä äidillä isovanhemmat. Että kyllä mä uskon, että se... Mä sanoisin, että molemmat aika 50-50 vaikuttaa kyllä. Kyllä. Miten Jyväskylän kesäfestivaali, kuinka tuttua on sulle festivaalina? No silleen tuttu, että mä oon Jyväskylästä kotoisin ja olen asunut täällä pitkään. Sitten voi kysyä, että minkälainen on Jyväskylän kaupungin tämmöinen luova ilmapiiri? Miten sä koet sen? Ihan mahtava. Mun mielestä se on yksi parhaimpia Suomessa. Enkä sano sen takia, että mä itse täältä kotoisin, vaan ihan oikeasti, kun on asunut hirveän monessa kaupungissa ja matkustellut ja näin, niin ihan mahtavaa ja varsinkin poppari, jossa on aina lava avoin ja voi mennä aina soittamaan. Se on hirveän rohkaisevaa nuorille muusikoille. Ja mun mielestä muutenkin tosi kannustava ilmapiiri kyllä. Miten Jyväskylän kesäfestivaalina sitten taas, että ootko monen vuonna osallistunut ihan tähän niin kuin esiintyjänä tai katsojana? Tämä on mun ensimmäinen vuosi, kun mä esiinnyn täällä. Ja mä oon ollut aika usein poissa kesät täältä. Niin mä en ole hirveästi ehtinyt seurailla Jyväskylän kesää, mutta... Mitkä on nyt sitten päällimmäiset tunnelmat, nyt kun ensimmäistä kertaa esiinnyt? Ja... Tosi hyvät. Kaikki on hirveän kivoja ja ihan mahtavaa tunnelmaa. Kaikista pidetään huolta ja tosi hyvä meininki. Ihan mahtavaa. Voi ylpeänä sanoa, että mä oon jyväskyläläinen. Yes. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Aina niin jälleen. Okay, so you work in a creative, creative field. How do you feel that? What is creativity
for you? What does it mean to you? I guess I don't know. It's hard. The main thing is that we can express ourselves the way we want it to, and with anything we want to. So like creating something is the perfect way to put or to say what we want to say, the way we want to say it, and with our our own creativity and artistic way and all of that. And yeah, I think that's I guess how I experience creativity on my side. Can put my songs in little boxes and stuff. And you feel like via music that is the best way to express your own creativity? Well, so far, yeah. I think so far it's been the music that's been my number one way to express whatever I had to say. But I'm open to try anything else. Like my mom is a painter, and I know that that's her way. She expresses herself, and my dad is a writer, so then he writes books. So you had that in your family as well? Well, it came late for them. Like they didn't start it so early. Except my mom, she's always been an artist. But my dad is something he's always wanted to, and only now he did it. But yeah, I guess it's kind of like in the blood also. So now you have a significant other who's also in this kind of creative field, and you're working together. Mm-hmm. Is there any problems, or is it more like positive experience to do that together with your loved one? It's a positive experience because, well, we have quite a hard time separating, like our private life and the music, because the music we write is really personal to us. We really write songs about who we meet and our feelings and true moments. So it's a great challenge because we get to learn about each other like anytime, when we perform, when we travel, when we're at home, and it's a good experience. It's really, really good. So far it's done only good things, and I'm sure it's gonna stay that way. So I'm really happy, and I'm sure she is, wherever she is. You're from France, yeah. Right? So how would you compare, if you think of French culture, like French, any kind of culture, things that need creativity, if you compare that culture to the Finnish one, how would you compare them? Do you mean like with creativity? Yeah, like creativity, how is it expressed? Is there differences, similarities between the Finnish and French culture? I don't know, well, the thing is, like, I left France quite early, so I haven't had time to really myself express my creativity in France. But if I look at how artists do in France and in Finland, they're very different. It's a completely different approach. Here, I feel like I meet more artists that are like expressing themselves truly. In France, I have the feeling that it's a bit more about organizing something that people will like, something a bit fancy or a bit cool or that kind of thing. That's the feeling I get, where like French people are really focusing on the mainstream, and at least in Finland I've seen much more small acts and smaller artistic personalities or artists, and they express really what they want and stay to that. Of course, I'm sure it's the same in France, but that's kind of like the way I see it. But I haven't been in France for a long time, so I can't say. You've lived in many places around the world, right? Yeah, I moved from, well, I've lived in Spain when I was younger, and then I moved to England and then Boston in America, where I met Eva, and then we moved back here. Well, in between we had this long trip with a camper. How would you then describe the atmosphere of Jyväskylä, and mainly considering your work? I really like the city, but maybe it's because it's Eva's hometown. But I just, every time I come here, it feels very homey. Like the people we meet and the gigs we go see, they're very friendly, very open. People are very calm, very smiling, and always waiting to give a feedback. And that's at least how I see this city. Being really understanding and listening.
That's how I feel. I get it. I like it a lot. And what about this festival? Well, it has just started, but so far it's been very nice, and the weather has been on the good side. And we haven't had time to go see other artists yet, but we're planning on going to see some theater. That's what I really like about Jyväskylän Kesä, is the mix of theater, music, and well, I haven't looked at the whole program, but so far I really like that. Would you consider this in some way unique if you compare to other festivals? Well, of what I've heard of other Finnish festivals, yeah, I would consider that quite unique. I think it's also close to the Helsinki Juhlaveikkaus. They also do that, but I get the feeling that there's more theater in here, maybe. At least the list is quite long. But yeah, it's at least compared to Ilosari, Ruisrock, Provinci Rock, Flow, all of this, yeah, it's much more open. Ja meillä on tässä dokumentissa ja myöskin nyt sanotaanko festivaalissa noussut isoksi teemaksi luovuus. Mitenkä te koette tämmöisen käsitteen kuin luovuus? No siis siitä voisi sanoa melkein mitä tahansa, mitä siitä vaan keksii. Sehän on luovuutta sekin. Mutta mä itse on niin kun mun päätyö on tehdä lastenlauluja ja niitä pitäisi aina keksiä. Ja mä oon kyllä niin kuin tullut siihen tulokseen omalta osaltani, että ei se ole semmoinen joku juttu, että mä voin odotella jossain uima-altaan reunalla, että sitten kun tulee luovuutta jostain, laskeutuu minun päälle, niin sitten mä rupean tekemään sitä, vaan se on minun tapauksessa ainakin sitä, että pitää ruveta vaan kertakaikkisesti väkisin tekemään niitä ideoita, ja ne on tyhmiä ja ne on huonoja, ne ideat 99% ne, mitä on vaan niin kuin ruvettava tekemään ja jatkettava, että teenpäs nyt laulun tuosta kirkkopuistosta ja sinne tulee yksi, ei tämä ole mistään kotosi, se on ensimmäinen reaktio, mutta mulle se luovuus on sitä, että ei hylkää sitä ensimmäistä reaktiota, vaan istuu alas, istuu vaikka viikon tai 2 tai kuukauden sen kanssa, että mitä sinne kirkkopuistoon voisi tulla. Ja jossain vaiheessa se alkaa se laulu tai se juttu tai mitä on milloin tekemässä, niin se alkaa tehdä itseään. Et jostain ihan kummallisista asioista tulee mieleyhtymiä, jotka sitten tajuu, että hei, tää on se juttu. Siitä voi se kaikki alkuperäinen voi jo pikkuhiljaa ehkä feidaantua pois, että ei se olla enää kirkkopuistossa, siinä voi olla avaruudessa tai missä tahansa. Että jostain on vaan lähettävä niin kuin liikkeelle ja aina se lähtö tuntuu tylsältä ja typerältä idealta. Se on enemmän niin kuin tätä, että uskoo siihen, että tästä tulee, tyhmästäkin jutusta voi tulla jotakin. Ei niistä aina tule, niistä en nyt uskalla heittää prosenttia, että montako niistä sitten loppujen lopuksi tulee niin kuin jonkinlaisia. Eli sä teet luovaa työtä, niin miten lähipiiri, perhe, lapset, ystävät, miten sulla on, niin kuinka he on tukenut tätä luovaa työtäsi? No siis mun on vaikea kuvitella, että mä olisin tehnyt ilman mun perhettäni tätä. Että kyllä se on ollut ihan minun tapauksessa ainakin täysin avainasemassa, koska silloin mun ei ole tarvinnut keksiä kaikkea itse. Ja valitettavasti he ovat joutuneet monesti olemaan myös tämmöisiä makutuomareita. Hei, mitäs nyt mä oon päässyt tämmöiseen pisteeseen, että olisiko tää yleensä silloin kaikki häviää huoneesta. Mutta kyllä joskus aina jotakin. Kyllä ilman muuta on lähipiirillä ollut hirveän suuri vaikutus tässä sekä ideointivaiheessa että myös siinä sitten, kun sitä itse niin sokea sitten just silloin, kun joku on valmistunut. Ja se kuitenkin todennäköisesti usein on se tilanne, että se pitäisi aika pian toteuttaa, jos on joku tilaustyö tai sisäinen tai ulkoinen tilaus, niin siinä ei kerkiä vielä saada sitä etäisyyttä. Niin se on hyvä. Mutta kyllä tietysti siis toinen puoli on varmaan niin kuin taiteilijan lapsena tai puolisona on haasteellista olla. Sen voin niin kuin sanoa, että kyllä tietysti silloin kun on niitä vaiheita, että kun mä itse nimitän tätä, että kun kone hyrähtää käyntiin,
niin sitten saattaa olla, että mun on pakko nousta 3 aamuyöllä tekemään. Jos mulla tulee semmoinen joku idea tai semmoinen ajatus, miten jotain jatketaan 3, niin se tulee silloin. Ja silloin mun on, jos en mä nouse sitä jatkamaan ja kirjoittamaan ylös, mahdollisesti äänittämään tai vastaavaa, niin se, en mä sitä aamulla muista. Eli kyllä kaikkea tämmöistä on sitten taiteilijaperheessä aina välillä joutuu sopeutumaan. Tai siis minun perhe on sopeutunut erittäin loistavasti kyllä siihen, mutta varmaan voin ymmärtää, että joissain perheissä haasteet voi olla aika suuriakin. Niin, mulle tuli mieleen tämmöinen kysymys, että on esitetty näkemys siitä, että luovuus olisi perinnöllistä. Et mikä sulla on ajatus siitä, että onko luovuus jollakin tavalla semmoinen tietty annettu vakio, joka joillekin esimerkiksi lapsille tai ihmisille osuu, vai onko se asia, mitä voi kehittää tai ehkä hukata elämänsä aikana? Mitä se voisi vaikuttaa? No mä en osaa sanoa kyllä tai ei vastausta tuohon. Ihan omakohtainen vastaus on, että se täytyy tietysti antaa. Että minusta tuntuu, että kyllä siinä on sekä että omissa lapsissani 3 kappaletta on heitä, niin näen aika paljon luovuutta, jos semmoista on olemassa noin määritteenä, niin kyllä. Mutta että onko se sitä, että se on jotenkin geeneissä vai onko se enemmän sitä, että kun meillä on eletty sillä tavalla koko heidän elinikänään, että on asioista pyritty kaivamaan humoristiset puolet ja vakavat puolet, asiapitoisuudet ja mitä kaikkea niitä voi vääntää niitä ja mitkä asiat liittyy mihinkin ja miten niitä voi yhdistää, niin tämä on oikeastaan se meidän, miten mä oon hahmottanut maailmaa ja varmaan heille edelleen myös tämmöisen hahmottamisen. Että mä en osaa sanoa sille, että onneksi mun ei tarvikaan tietää vastausta tähän kysymykseen. Mä oon onnellisessa asemassa siinä. Niin oli, se on tosi mahtavaa se keikka. Olisiko mussa talenttia? No niin, ja mennään sitten eteenpäin. Eli Paleface, eli Karri Miettinen oikealta nimeltään. Hän on ihminen, joka tunnetusti pursuaa luovuutta ja uusia ideoita. Hänet on palkittu Etno Emmalla ja hänet on valittu myös vuoden miessolistiksi. Hänen albuminsa Helsinki Shangri-La on myynyt kultaa ja menestys on huomioitu myös kutsulla Linnan juhliin. Hän ymmärtää luovuuden eri tasot, hyvät ja huonot päivät ja myöntää keskustelun nousevan aivan uudelle tasolle, jos ihminen on pystynyt käymään läpi kokonaisvaltaisen kriisin. Se on hienosti sanottu. Lähdetään siis konsertin jälkeen tehtyyn haastatteluun. Mutta nyt kompassin suuntaan. No sehän on ensinnäkin luovuus on sellaista niin jollain tavalla sellaista itsensä kuuntelemista kuitenkin lopulta, että mä luulen, että aika monet joutuu käymään aika pitkän tien siinä etsien sitä lähdettä sille luovuudelle, kunnes lopulta ymmärtää, että omalla tavallaan mistä se kumpuaa. Jostain sisältä se kumpuaa, se on suuri mysteerio. Että mun mielestä se on jonkinlaisessa historiallisessa jatkumossa. Mä koen tosi voimakkaasti, että ne semmoiset hahmot vaikka musiikissa, jotka on mulle ollut pienestä asti niin kuin esikuvallisia, niin mä jotenkin jatkan heidän tietään tai jollain tavalla. Että mä oon aina sanonut, että mä haluan niin kuin jakaa näille ihmisille mun keikoilla niin kuin beatnikkien semmoisen henkisen perinnön. Mä suodatan sen vaan niin kuin Public Enemy-yhtyeen Chuck Deen niin kuin ilmaisuvoiman läpi. Mutta selvä on ainakin se, että se ei ole mikään sellainen hana, mistä käännetään pois ja päälle. Tai että se olisi joku tällainen niin kuin perinteisen ammatin niin kuin 8–4 tai jollain tavalla niin kuin tämmöisiin rutinoituneisiin kaavoihin kytkettävissä oleva asia, vaan se on joku luova asia, se on semmoinen liekki, se on joku semmoinen palo, se on semmoinen tarve oikeastaan jossain hyvin syvällä, jota pitää oppia omalla tavallaan niin kuuntelemaan ja kunnioittamaan. Ehkä sitä pitää pelätäkin sopivissa määrin, mutta mulla on niin jotenkin tärkeää, että mä oon koko ajan semmoisessa välitilassa, että mä pystyn pysähtymään vaikka kadulla tai hississä tai ruokakaupassa ja kirjoitan jotain ylös tai sitten mä otan kännykän esiin ja kirjoitan tekstiviestipankkiin juttuja ja mulla on niinku kaikki kirjekuoret ja niinku pinnat kotona niinku täynnä erilaisia muistiinpanoja. Ja osa jutuista syntyy todella
helposti niin kuin semmoisena yksittäisinä niin kuin purkauksina. Ja sitä on jälkikäteen vähän, että mistä se oikein tuli, ja siellä tuli niin kuin valtava määrä materiaalia kerralla. Jotkut asiat on sellaisia, että mä koen, että mä tiedän minne ollaan menossa, ja mä pyrin niin kuin lähemmäksi erilaisilla keinoilla. Se vanha mielikuva siitä patsaan niin kuin kuvanveistäjästä, jolla on iso kasa materiaalia, ja sehän on se ehjä patsas on siellä sisällä, ja siitä pitää vaan ikään kuin ottaa jotain pois. Niin mä enemmän ja enemmän niin kuin koen, että se on sitä, kun ehkä nuorempana se oli semmoista niin kuin roiskintaa. Mutta se on todella voimakkaasti niin kuin sidoksissa tunne-elämän ja alitajunnasta ne kaikki asiat tulee omalla tavallaan. Eli se on siinä on se semmoinen niin kuin hallitsematon asia ja piirre, mitä ei täysin pysty kontrolloimaan. Joskus löytää väyliä ja hetkiä, kun se on läsnä. Meillä räppäreillä on se freestyle, esimerkiksi sellainen improvisoitu räppi, joka joskus pääsee sellaiseen flow-tilaan, että se vaan niinku ryöppyää jostain. Toisinaan se on todella vaikeeta. Mä koen, että se on myös se semmoinen niinku lapioduuni on osa sitä luovuutta. Välillä pitää löytää sellaisia menetelmiä, työkaluja ja mekanismeja, jolla pääsee sinne niinku niihin voimavaroihin kiinni. Mutta nämä on kaikki asioita, luovat ihmiset sanoo jollain tavalla niin kuin herkkiä ihmisiä. Ja se on semmoinen niin kuin haurauden ja voiman niin kuin yhdistelmä jollain tavalla. Että mitä mä sanoisin, niin kuin, mä en taiteellisesti diggaa kenestäkään, jotka ei ole käynyt kokonaisvaltaista kriisiä elämässään joskus läpi. Siinä on joku sellainen niin kuin semmoinen asia, joka luovissa ihmisissä on. Me ei usein olla ehkä kauhean helppojakaan ihmisinä, mutta jollain tavalla siinä on totta kai se ympäristö ilman muuta. Mutta mitä mä tarkoitan niin, että me pystytään kontrolloimaan sitä meidän ympäristöä enemmän kuin me haluttaisiin uskoakaan. Eli omalla tavallaan meidät on heitetty tänne ja me ollaan niin kuin niissä olosuhteissa syntyjämme, missä me ollaan. Mutta että me pystytään muokkaamaan sitä meidän ympäristöä jatkuvasti ja me pystytään tekemään tärkeitä valintoja. Ja mun mielestä luovat ihmiset tekee ennen kaikkea valintoja. Että musta tuntuu, että monet meistä vähän katsoo tätä, kokee, että me ollaan vähän irrallaan tästä ympäröivästä järjestelmistä jollain tavalla. Me ollaan ehkä sellaisia tarkkailijoita tai jotain. Mutta se on jonkinlaista sellaista niin kuin, se on sen luovuuden etsimistä ja piirittämistä edelleen ja sen niin kuin se pitää saada satimeen aina välillä ja siitä pitää saada ja siitä saakin hetkeksi kiinni. Ja parhaimmillaan siitä saa hetkeksi kiinni, mutta sitten se taas katoaa hetkeksi. Se on edelleen suuri mysteeri. Jos mulla olisi vastaus siihen, että mistä luovuus tulee, niin mä olisin Phil Spector tai Hector. Jorma Kalenius, Timo Jänsseen, Rock Cherry tietenkin ja Raittisen velikset, ei oikeastaan muita. Joo, kyllä suvussa on aika paljonkin luovuutta. Et mun toinen eno oli taidemaalari, lahjakas taidemaalari. Mä oon itse käynyt Ateneumia 4 vuotta. Mun tytär opiskelee graafista suunnittelua tällä hetkellä. Vanhempi tytär valmistuu pianonsoiton opettajaksi. Isä oli keikkamuusikko, joka sota-aikana esiintyi viihdytyskiertueella jopa itse asiassa Vili Westerisen kanssa, joten ei se ihan huono ole voinut olla vaikka. Että kyllä tämmöisiä taustoja on. Myös Hämeenlinnan Lyseossa lyöttäytyi yhteen ja alkoivat itse sitten opetella soittamaan. Kyllä mä uskon, että se periytyy, mutta kyllä se kannattaa se luovuus aika tarkkaan määritellä, että jos nyt ihan tästä hatusta vetää, niin se on 10% jotain tällaista niin kuin mielikuvitusta tai sitä varsinaista luovuutta, 10% mielellään hulluutta ja 80% kovaa työtä. Siitä se tulee. Ei siihen ole mitään oikotietä. Joku on joskus sanonut, että motivaatio on sitä, että vedetään haalarit päälle ja ruvetaan hommiin. Kyllä se vaan täytyy niin kuin tehdä. Jos vaan istuu tuoliin ja odottaa, että inspiraatio tulee, niin ei siitä tule yhtään mitään. Mä oon kirjoittanut 20 kirjaa populaarimusiikista ja tiedän kyllä, että siinä on ollut tosi niin kuin hankalia ja vaikeita hetkiä. Mä oon vielä tämmöinen, että mä en pysty kirjoittamaan esimerkiksi aamulla tai päivällä juuri ollenkaan, että mä oon yökirjoittaja. Ja niin kyllä se on monta kertaa niin kuin miettinyt, että miksi mä rupesin tähän. Ja sitten kun sen kirjan saa valmiiksi, niin sitä on hirveän tyytyväinen. Ja
vaikka olisi päättänyt, että mä en enää kirjoita enää yhtään mitään, niin ei siinä mene kuin kuukausi, 2 kuukautta. Eli tuossa mä kirjoittaisin ihan pienen kirjan, joka sitten pahimmassa tapauksessa se on laajentunut 4-osaiseksi tietoteokseksi, mutta se on vaan semmoinen, että pitää kääriä hihat ja ruveta. Ja tietenkin siihen luovuuteen sitä vaikuttaa hirveästi kaikki ulkoiset tekijät. Kyllä. Että mulla on ollut onni niin kuin siinä, että mulla on esimerkiksi mun naisystäväni on erittäin hyvä tämmöinen ateljeekriitikko, joka on itse kirjailija ja kyllä antaa sitten suoraa palautetta ja heittelee paljon ideoita ja joskus jopa silloin, kun mä niitä pyydän, mutta niitä on ihan hyvä saada aina se uusi jonkun toisen näkökulma ja niin kuin itse ruveta sitten miettimään sitä, että mihin suuntaan mä nyt oikein on menossa, ettei uraudu, koska se on se ikävä homma sitten, että tämäkin mun duuni on semmoista, että mä olisin aikaa sitten voinut niin kuin ruveta siinä mielessä lepäämään laakereilla, että mä olisin tehnyt niitä ohjelmia samalla tavalla kuin aina ennenkin, enkä yrittänyt keksiä ja kehittää mitään uusia ideoita. Nyt mä kuitenkin olen viime vuosina aika montakin uutta radio-ohjelmaa ollut laittamassa alulle, ja jostain niistä on tullut ihan menestystarinoitakin. Se pitää just niin kuin mielen virkeänä ja edesauttaa sitä luovuutta, että pitää kyseenalaistaa hirveästi. Se on yksi tärkeä juttu ja omaa itsensä kyseenalaistaa. Itse ironia ei ole yhtään huono asia luovuudessa. Se on ihan mainio työkalu. Näin nyt tulee niin kuin äkkiseltään mieleen, että koska tuossa aamusella katsottiin vähän, että mitä viikon aikana on tapahtunut ja näyttää siltä, että viikko kaikista kommelluksista, kaikista niistä huolimatta on mennyt ihan hyvin. Yhtäkään esitystä ei jouduttu perumaan, yleisö on ollut hyvin. 11 loppuun myytyä esitystä 50 ei ole huono, kursseista kaikki melkein oli täynnä. Ja väkeä on ollut tosi hyvin liikkeellä ja se, että on vähän tapeltu sään kanssa, kun joka päivä on satanut, mutta on myöskin paistanut. Hyvin vaihtelevaa ollut, mutta yleisö on ollut hirveän hyvällä päällä, yleensä keskimäärin. Ja esiintyjät on ollut ihan, ne on tykännyt Suomesta, ne on tykännyt Jyväskylästä, mistä maasta nyt onkin tulleet. Kaikki on ollut siis silleen niin kuin, se henki on ollut aivan mun mielestä parempi kuin moneen vuoteen. Hyvä. Siitä mä oon tyytyväinen. Joo. Sanotaan, että mulle siis aivan uskomattomia yllätyksiä, että ne on ihan maailman tähtiä, on siis tämä Aveas-konsertin Natalia Stutzman, huikee. Sitten Eeva ja Manu yllättäen, jotka esiintyvät Vakkionpaineessa. En ole heitä aikaisemmin kuullut ja mulla on semmoinen nyt olo, kun mä kuulin heitä, että he ovat todella ihan siis todella huippukamaa niin kuin nuoremmalle yleisölle tällä hetkellä. Kyllä, meillä täällä teltassa esiintynyt Vielos Barbares ei ole suotta oman alansa yksi tähtiesiintyjä maailmalla. Ihan huikea konsertti. Club for Five ei pettänyt eilenkään. Umo, Steve Wonder-ohjelmalla aivan fantastinen. Ja sitten meidän, voi sanoa, sokerina pohjalla espanjalainen eka kertaa Suomessa vierailu Naamioteatteri Kulunka, niin kyllä siellä yleisön silmät kostu. Se oli niin liikuttava ja samalla kaunis ja hieno esitys, että oikeastaan ei teatteriesitykseltä voi mitään parempaa vaatia. Joo, just juuri. Esimerkiksi Joo. Oli mukava kohdata teidät ja nämä ihmiset täällä Jyväskylässä. Oli hieno huomata, kuinka paljon sitä luovuutta täällä onkaan täällä Jyväskylässä ja Jyväskylän kesässä. Mut entäs sinä, Retta? Mistä sun luovuutes kumpuaa? No, varmaan voisin sanoa, että perheestä ja siitä luovasta ympäristöstä, missä kasvoi. Entäs sulla, Juhani? Täytyy pikkasen pidempään miettiä tuota kysymystä. Voidaan jutella kohta lisää. Kiitos teille seurasta. Nähdään Jyväskylässä. Thank you.